No niin, Brands, ottelu on tauonnut ja HJS otti 1-0 kotivoiton Salpasta ja mies painoi voittomaaliin siinä, niin millainen matsi oli tänään? Tänään oli aika tiukka matsi, että me tiedettiin jo heti alusta, että siitä tulee sellainen vääntö, että ettei helposti ratkee, niin maistuu hyvältä kumminkin voittaa. No niin, millaista oli pelata tänään aika märät olosuhteet kaudellassa? Joo, oli tosi pehmeä, että itsekin liukastui heti alussa alkupuoliajalla. Että siinä oli, olisi pelannut rautanapit olleet, että märkä oli, ei kun kentä oli vähän märkää. No niin, mites vielä kuvailisit omaa peliä tänään? Aika vaihtelevaa, että välillä osittain tuli hyviä paikkoja, hyvin luotiin ja sain hyviä keskityksiä, pari hyvää vetoa, yksi tolppaa, yksi maaliin. Mutta sitten välillä taas oli sillä aika pimennossa, että oli vähän sellaista vuoristorataa, vaihteli. Okei, ja sitten loppuun vielä, koska me nähdään perään sulta yksi ruma maali? Sitä saa odottaa pitkään, että mä en rumia tee.